Tänään käsityötunnilla tehdään joululiina ja sen koristelut me tehdään virvittäin ompelemalla. Me ollaan valmiiksi tehty teille tämmönen aloitusmerkki, mistä lähdetään. Ja sitten tullaan neulan kanssa täältä alta, aloitusmerkin kohdalta. Ja jätetään tänne vähän lankavaraa, ettei purkaannu. Ja sitten lähdetään laskemaan näitä pitkittäin meneviä lankoja, eli loimilankoja. Lähdetään silleen, että lasketaan 1, 2, 3 ja mennään tänne alas. Ja sitten alhaalta lasketaan samalla tavalla 1, 2, 3 ja tullaan yli. Ja sitten lasketaan 1, 2, 3 ja ali. Ja koko ajan tällä samalla tavalla. 3 yli ja 3 ali. Koko ajan lasketaan 3. 1, 2, 3. Yksi, 2, 3 ja mennään alas. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tavalla koko rivi loppuun asti. Meillä on tässä tehtynä 4 riviä ja kaikissa näissä on 14 näitä. Eli siis se näyttää tältä. Sitten otetaan uusi lanka ja tehdään vähän eri tavalla. Nyt tehdään niin, että mennään 9 yli ja 3 ali, 9 yli ja 3 ali. Yhdeksän yli, eli periaatteessa voi ajatella, että se menee tämän kanssa samaan kohtaan. Ja sitten 3 ali, tuolta tullaan ylös, tähän. Meillä on sitten 7 tällaista pitempää lankaviivaa. Ja sitten jatketaan samalla tavalla 3 ylöspäin taas. Kun me ollaan saatu 4 riviä pitkiä ommelviivoja ommeltua, niin tehdään samanlaisia pitkiä ommelviivoja 4 riviä, mutta tehdään se valkoisella langalla. On tässä tämä 1 valkoinen ommel ja sen jälkeen jatketaan 3 samanlaista kerrosta vielä. Ja nyt meillä on nämä 4 kerrosta valkoista ommelta ommeltu. Ja sen jälkeen mä voisin näyttää tästä valmista työstä, niin me lähdetään tekemään tätä talon kattoa. Eli tässä pitää tavallaan niin kuin kaventaa, että siitä tulee tällainen katonmallinen. Kerros tehdään punaisella langalla vielä samalla tavalla kuin nämä valkoiset ja punaiset tässä, nämä pitkät. Mutta sen jälkeen pitääkin olla jo tarkkana. Mutta nyt mä teen tämän kerroksen vielä. Kerros on tehty ja nyt lähdetään sitten kaventaa. Eli lähdetään nytten täältä, eli tästä normaalisti lähettäisiin, mutta me lähdetäänkin 1 lanka sisemmältä. Näin. Ja sitten lopetetaan myös 1 lanka sisemmältä, eli tuosta. Niin silloin meille tulee vähän pienempi tästä. Samalla tavalla täällä, eli ei lähdetä tästä, vaan lähdetään tosta. Ja lopetetaan myös 1 lanka pienempi sisemmältä. Noin. Ja taas 1 kerros on valmis.
Ja nyt tehdään vielä uusi kerros. Lähdetään taas liikkeelle ompelemalla yksi lanka sisemmältä. Eli aina vaan kavennetaan kerros kerrokselta. Lähdetään taas liikkeelle ompelemalla yksi lanka sisemmältä. Kavennetaan siis edelleen. Me ollaan saatu tää 4. rivi tähän. Ja sitten on enää viimeinen lanka, joka me laitetaan. Eli loppusuora häämöttää. Eli taas lähdetään kaventamaan. Eli nyt tähän jääkin vaan sitten yksi lanka, jonka yli mennään. Tuosta. Noin. Tulee ihan se huippu nyt tähän. Nyt meillä on tämä kuvio valmis ja sitten tehdään sama kuvio toiseen päähän kangasta.